Näihin aikoihin vuonna 2017 tuli potkastua toi näyttelijäura käyntiin. Ensimmäinen produktio, missä pääsi näyttäytyy, niin oli Onnella TV-sarja ja siitähän se sitten lähti. Koska tässä sen pitäisi olla. Hei, anteeksi. Moi. Tiedättekö te, missä on pulssi? Yökerhopulssi. Jäbät, se on tainnut mennä jo 5 vuotta sitten kiinni. 5 vuotta sitten? No entä nyt sitten? Ai mitä entä nyt? Missä jengi hengaa? 2018 oli myös mielekäs vuosi. Pääsi esiintymään Bullets TV-sarjassa. Mut suurimpiin oli Sipon Herttua. Mielekäs työstää sitä yhdessä sun kanssa. Miksi Mikko on kummi? No miksi kukaan nyt on kummi? Mitä tää edes sulle kuuluu? Ja siitä yliajo. Kalle. No, hän on mun paras kaveri ja pelasti Lauran kerran hukkumasta, kun me oltiin melomassa. Just. Eli jos mä Leilalle etäisiksi pettymykseksi, niin sit kyllä syytätte ihan vaan itseänne. Joo, siellä oli jotain. Auto ajoi mun päälle ja sitten tiehensä. Aja oli Pasi Kovalainen. Mistä tiedät, että se on Pasi Kovalainen, jos hän ajoi tiehensä? No kyllä nyt kaikki sen Jaguarin tietää Sipossa. Valkoinen Jaguar. Kaikkihan sen Sipossa tietää. Vaikuttavaa. Ajoitteko te lenkkeilijän päälle Sipossa viime perjantaina? Mä en nyt ymmärrä, miksi rouva neiti poliisi-ihminen haluaa käydä tätä taas läpi. Siinä samana kyseisenä vuonna niin tuli oltua Juno musiikkivideolla. Oli kyllä mielenkiintoiset kuvaukset. Matti riistäjien seinät, 5 uuden setelimatto varas, jos pakko henkivakuutus on sulla on pakkos. Matti kukkaros ja siellä reikä, mut setelit vuoraa. Matti riistäjien seinät, 5 uuden setelimatto varas, jos pakko henkivakuutus on sulla on pakkos. Eiles 6 patongia, tänään 1 ateria. Arvoasteikossa on taas yhdyskunnan matelian, tasku täynnä reikiä. Sen lisäksi oli Hölmönuoren sydänelokuva, jossa pääsin näyttäytyä. Kyseinen elokuvahan lähti tonne Jenkkeihin Oscar-ehdokkaaksi. Siellähän mä pääsin sitten edustamaan sitä elokuvaa myös ihan paikan päällä. Ota vittu irti! Irti pojasta! Irti pojasta! Mä en oo tehnyt mitään, se on sehän! Se on se joka te... Kurppa kiinni! Diesel 3, pyytää vartio puolustuskeskukselle. Yksi lyhyt elokuva tuli myös tehtyä Hiuskarvan varassa. Ja se oli mielekäs produktio. Mä tiedän ton katseen. Koska sä sit tuut takas? Ei siinä pitäis kauan mennä. Tehdään sit vaikuttaa hyvää ruokaa, kun mä tuun. Krisse. Ei nyt kerkee. Kis. Anteeksi, se vähän venähti. Ihanaa, sä oot tehnyt ruoankin valmiiksi. Vitsi, kun tuoksuu hyvältä. Voinko mä aloittaa? Ota ihmeessä, ettei jäähdy. Sitä paitsi sulla on varmaan ihan hirveä nälkä. Et arvaakaan. Jotain uutta. Samoin uusia juttuja tuli siinä vuonna tehtyä. Tuli vähän homoiltua salkkareissa ja... Se oli mun lempikohta. Terve, mitä sais olla? Moi.
Otetaan vaan pari olutta. 2 olutta, kiitos. Joo. Meidän illalla. Hei, mä käyn nopeasti vessassa. Älä lähde mikään. Mä en oo katomassa. Oota tässä. Okei? Okay? Tuli käytyä Idolsissa. Ketään vaikka räpi, enkä käytä mitään snappia. On tää vitu näppi, löysin tieni tähti. Nää klubit voi lähteä aina takas tulla. Määräpää, järvenpää, vielä musta kuulaa. Siellähän me... Se alkoi kaikki kirjoittamisesta, tuskan päästämisestä ulos. Sairastui paniikkihäiriöön ja sitten samalla siinä tuli sitten masennus kyljessä ja musiikki on ollut sitten mun tapa ammentaa ja saada kahleita auki ja vapautettu itteeni. Tunnen itteni päivä päivältä paremmin. En vieläkään täysin, mä uskon, että se on ikuinen prosessi, mutta ainakin tiedän ne virheet, mitä on tullut tehtyä ja oikeastaan ne virheet on ollut niistä, mistä mä oon tosi kiitollinen, koska ne on taas sitten avannut mulle niitä uusia ovia. Siellähän mentiin ihan mun kulmilla eteenpäin. Kaikki peukut tuli pystyyn pöydän luona. Mitä tänne jää, mitä tänne jätetään, vaikka kaikki vana uusiutuu. Muistot pysy muistois, mun kulmat, mun juuret. Meillä on täällä taiteellista sakkia, ennen väännettiin Siben kanssa shakkia, Matti. Talven haukat hakkaa kaikki jäällä, säällä kun säällä Tuusun Laanijärvi jäässä. Mistä tuun tai mihin meen, sille ei oo mitään väliä, kun kaikki alkuperäinen hävi. Tää kaupunki on aika riisuttu, tuli viistuttu vastaan, kun kaupungilla kävin. Osta reiden perää, päästä upoutta fäijö niin, kassakärry kerää. Nykyään ei pappatuntureet näe enää ja pitää juoksenella kiires julkisten perään. Mitä tänne jää, mitä tänne jätetään, vaikka kaikki vana uusiutuu. Muistot pysy muistois, mun kulmat, mun juuret. Mitä tänne jää, mitä tänne jätetään, vaikka kaikki vana uusiutuu. Muistot pysy muistois, mun kulmat, mun juuret. Jee. Joo. Aika kova meininki. Kappale. Wow, mä oon itse asiassa aika impressed. Tai tekis mieli kuulla niinku ihan biitin päälle. Se on karismaa. Mä tykkäsin tästä tarinasta, tästä mitä siinä sisällöllisesti oli. Mä kuuntelin sitä, siellä oli hyvää itseironiaa ja hauskoja juttuja. Kyllä mä luulen, että sulla on paljonkin tulevaisuutta, vaikka mä kaipaan vähän lisää bad boyta aina kun on kysymys räppäreistä. Voin sanoa, että niitä on. Tää on niinku periaatteessa mulla tämmönen pintaraapas. Okei, no niin. Elikkä mä annan mun kuoren ja näytän vähän siitä Ehkä pintaa. ajattelit, Ja tiedätkö, kerros. Kato, tää on se Straight Outta Järvenpää-levyn eka biisi. Ja sit niinku päästään sinne niinku rottien kanssa tämmönen takakujille. Meidän on syytä äänestää. Vaikka kaikki vana uusi. 2019, ennen Amerikkaan lähtöä, niin meni vielä Aikuiset TV-sarjassa. Ja... Tsiikat sä ikinä, että ketä tota tilaa käyttää? En. Tai siis kyllä mä niin katon päällisin puolin, että ne näyttää jotenkin uskottavilta. Terve. Moikka, meillä oli varaus. Okei, saanko kysyä, että mitä porukkaa te olitte? No me ollaan saapasfetissiryhmä. Niin. Jes. Meillä on omat saappaatkin mukana. Mahtava. Tervetuloa. Käykää sisään. Kiitos. Tervetuloa. Peremmälle vaan. Sä taisit ottaa sitten ne punaiset tänne. Joo, otin ne tänään. Mahtavaa. Sain vielä mahdollisuuden olla Sykkeen tuotantokaudessa mukana. Eliaksen roolissa kerkesi tapahtua paljon näinä kyseisinä päivinä. Onko ollut kipuja? Tässä on mun mies. Jesse Adlercreutz. Elias, moikka. Tässä on tosiaan aloitettu Sakarilla tehokas kivunhoito. Tämä näkee, että hän on täysin kivuton.
Ahdistusta hoidetaan myös ja morfiinitippa näyttää toimivan hyvin. Unohdit sä? En. Voisiko jollain lainata sormusta? Anteeksi. Voit suudella, morsia. Onneksi olkoon nuorelle parille. Kiitos paljon. Kyllä tätä odotettiin. Onneksi olkoon. Näytät niin kauniilta. Oi kiitos. Hyvä. Onneksi olkoon. Kiitos, me lataan mekin sitten. Se. Sopistaanko se taas? Onneksi olkoon. Kiitos. Kiitos. Onnea. Kiitos. Noniin. No hyvä. Miten isä? Mikä sun vointi? Kaikki hyvin. Pitäisikö mennä takaisin osastolle? Mitäs sä? Isä! Isä, auttakaa! Isä! Sakari, kuulet sä mua? Isä, mitä tapahtuu? Isä! Isä, kuulet sä? Voitetaan ottaa rauha. Hengitä syvää. Heikko pulssi, täytyy siirtää heti. Kuinka usein on supistellut? Jo kuukauden, mutta tänään on supistellut tosi paljon. Hengitä ihan rauhassa, mä haen apua. Mun on pakko ponnistaa! Malta vielä hetki. Meissä vastaanottoon sanoi, että täällä tarvitaan lääkäriä. Mene vastaanottoon nyt! Tää syntyy nyt! Kato mikä tilanne. Tää on ihan märkä. Haluaisit sä pitää Leeviä? Joo. Hyvä Leevi. Otan osaa. Isä ei ehtinyt nähdä sua. Ja oli siinä vuonna myös muutama produktio jo. Ja hyvä. Häke 101. Näppis pakenee teidän suuntaan. Voitteko ottaa? 101 on näköhavainto. Hei. Joo, ruokaa ja kaljaa tää se. Otitko se vaatteet pois? Nehän tässä on viikko mennytkin, ettei ole tarvinnut juosta perkele jonkun nakupellen perässä. Hei, kato. Siellä toisella kissatappelijatytöllä oli tällainen shake it -huivi kaulassa. Mitä sitten? Nostaa vaan, että minkälainen se ristely oikein on. No ihan samanlainen kuin kaikki muutkin. Ryypätään ja naidaan ja sitten on aina kauhean morkkis. Onko sulla jotenkin semmoinen olo, että joku tuijottaa? Et jumalauta voi olla tosissasi. Hei, pääset sä omia aamuun sieltä ylös ennen kuin jäädyt kuolia? Hei, tuu ylös sieltä nyt. Anna käsi. En anna. Anna käsi, nyt sä hukut sinne. Hei, ylös sieltä nyt! Ei. No etkö sä tästä nyt mitään someen laita? No mitä vittu luulet? Oi vittu. Todisteeksi, eihän tätä muuten asemalla kukaan usko. Noniin. Venätkä siinä. Vittu teidän kanssa. Ai. Noniin. Hyvä. Tule sitten. Eikö sä aiot tulla tänne? En ehdi. Nyt on just hyvin aikaa laittaa se isompi terassi siihen sen uuden saunan eteen. Moikka! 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 Moi. Moi!
Oltais tulossa sitä 3 sisältä katsomaan. Ei ole esitystä, me ollaan lakossa. Ai jaa, ootte vai? Miten mä en oo kuullut? No, se alkoi vasta tänään, niin siitä ei ole ihan hirveästi vielä ollut missään. Tässä on kysymys aika suuristakin vääryyksistä ja palkka-asioista ja semmoisesta uudesta systeemistä. Eli sitä esitystä ei siis ole. Ei ole. Milloin me sitä oikein päästään näkemään? Ei pystytä sanomaan. Hei, tuu nyt. Ei, eli tää on nyt tässä siis Siis saaks tänne enempää valoa? Kiitos, että voi nähdä, että mitä tälle voi tehdä. Joo, saaks jotain kirkkomaisempaa? Et eihän tää nyt vittu mikään disko voi olla. Opiskelut kun alkoi Los Angelesissa, Lapakissa, Los Angeles Performing Arts konservatoriossa, niin heti 3 kuukauden sisällä niin tuli pyöräydettyä kansainvälisessä mainoksessa. Vähän viskiä pyöräyttämässä, kurkkuu ja Shortcut, lyhyt elokuva. So there's few things you have to remember. You only got 2 hours of oxygen in your suit. So you have to move fast. We do not know a lot about time travel, but what we do know is you may not be yourself once you're there. So be sure to take something with you what reminds you of who you are and the mission. Good enough? Yeah, let's hope so. Also, when the pink lights start to flash, you only got 10 minutes before the portal closes. Don't think twice running towards it. Your life depends on it. Got it. But most important, don't take it off and don't touch her. Don't take it off, don't touch her. I'm serious. Okay. The entire mission will fail if you forget it. Just keep repeating it until it's embedded in you. Is that finally? Yeah, I know. It's stupid. Not that it would grow with our current water situation, but it's still a good reminder of how close we came to salvation. Imagine if we would have discovered this seed a few years ago. Don't worry. I'll save us. We're counting on you. You'll be sent hours before her encounter to the infection. Just remember, don't take it off. And don't touch her. Just give her the antidote and run towards the light. You cannot stay there. You have Slowly, slowly. No. Don't touch her. Don't touch her. Siinä meni loppuvuosi, sitten meni keskittyneenä siihen opintoihin ja opiskeluun, erilaisiin monologeihin ja dialogeihin, käsikirjoittamiseen, kuvaamiseen, ohjaamiseen. Vuonna 2020 vuoden alussa tuli vielä esiinnyttyä Stay Sane -lyhytelokuvassa pääroolin paikalla. Ennen koronaa. It's about Tara. I'm so sorry about what happened. I saw that you tried to call me several times that evening. I just couldn't take the calls. Look, she's not getting any auditions. You have to start sending her out again. She really needs it. Tommy, I know Tara's talented. That's why she's on my roster. But right now, she's just a little bit difficult to place. And casting directors, they need to see her at her best. She's trying so hard. You haven't seen her. She's working on herself. She's reading. Tommy, I believe you. I really do. Tara is extremely talented. But the competition right now is so extreme. Look, even you know. You just booked Aqualander. So you know how hard it is. You haven't seen her in a while. I've seen her every single day. She needs to know that all the work she's been doing isn't just for nothing.
that she has somewhere to go. Tommy, I care for Tara. I do. And I want to get her booked. But I don't want this to have an emotional toll on her either. Look, what she needs is strong, emotional support. Love. But what does it take from you to send her out again? Get away. I prepared something special for you. Oh, are you gonna finally sell me to a Greek shipping app? No, something better. Way better. Okay. Come on. Okay. Where are you going without any shoes, miss? You tell me? Yeah, so you don't want to have the whole thing. You don't want to have my jacket. I'm okay, but thank you. Voila. Hey, how did you get these? You really are a bad boy. With me, you get in everywhere and every time. Koronan myötä tulin takaisin Suomeen ja Healer's Miracle lyhyt elokuva tuli tehtyä Kanta-Hämeessä. Dear good friend Tomito, I know the times are rough for all in Rumi, but for some reason my visitors have been in decline. The healer's house needs no miracle. It is a miracle in itself. All it needs is a little coin, for medicine cannot save a starving host. In return, you shall receive one which can save the life of your own. Oh no, not in the healer's house. Not in the healer's house. Anyone? Help! They say the miracles rise with the sun. Samoihin aikoihin alkoi tulla tietoa siitä, että Stay Sane -elokuva on alkanut pokaamaan pystejä erilaisilta festivaaleilta. Itsekin sain 10 palkintoa, joista 2 oli henkilökohtaisia. This is our place. We met here 2 years ago. You did this. All of this. Everything. Just for me. Just for you. We did Meisner, and I saw the real you for the first time. I remember. Samana vuonna myös puhelin soi Helsingin päässä ja päästiin nopeasti näyttäytymään DJ-roolissa luokkakokous 3. Vielä ennen Amerikkaan menoa pyydettiin, että tulisi esiintymään Hyvä veli-elokuvaan. Sehän oli ihan upea kokemus päästä Tommi Korpelan Aisa-pariksi. Onhan sulla iso muistikortti tossa. On. Hei. Tuossa on nyt ainoa todiste, mitä tässä tarvitaan. Putomispaikan ympärillä oli kengänjälkiä. Mikä vitu sorjanen sinä nyt olet. Näytä, mitä me löydettiin. Et sä tiedä, kuka tää liito-orava oli.
Voidaan jututtaa lanssikuskeja, jos tää sun työpari haluaa hoitaa homman loppuun. Puhu mulle, jos sulla asiaa. Rakas Havukainen, tää sun huumori on nyt ihan perseestä. Me voitais tehdä rekonstruktio ja katsotaan, miten pitkälle toi sun työpari liitää. Hei! Okei. Koko opiskelijahallari jengi ja muut te voitte nyt ruveta pikkuhiljaa hajantumaan. Me jatketaan tästä. Putoamispaikan ympärillä kengänjälkiä. No mutta... Hyvä duuni. Laita ne mulle vaikka sähköpostilla. Ja mun mielestä. Terve. Toka kerroksen kämpässä jotain aika villiä menossa. Varmaan vaan bileet mennyt öperiksi, mutta silti varmuudeksi pyytää apua. Myöskin nyt Havukainen. No niin. On tässä taustalla myös se edellinen juttu sen Päiviön kanssa. Me ollaan just saatu piiri hyvin haltuun. Joo, ja mä ymmärrän. Mutta kaikki tapaukset pitää tutkia. Meidän laitoksella ei ole varaa mihinkään. Ai nyt kaikki tapaukset pitää tutkia. Loja. Se ovi pitää murtaa, Lojan on siellä. Kuka helvetin Lojaan? Komissaario Sorjonen. No niin. Odotetaan apuja. Mitä tässä odotellaan, Suase? Oot sä tosissaan? Vittu äkkiä! Forza me! Eikä raalin apu. Eikä tekin apu. Ei, please, tehkää nopeasti jotain. Loja. Korona selätetty takas Amerikkaan. Ihan muut kuviot mielessä. Reject me. Flesh, skin and bones, don't get that. I know what I want, don't get in front of me. I know who I am, keep me happy. I know what I want, don't get in front of me today. Now pray. I'm a masterpiece, putting all those bad things behind. Solving my life, living to fly, cleaning my house of all the crime, fighting for life. Fighting for freedom, equal rights. Love is the answer, love is the prize, love sublime. Respect me. Fresh, finished, thrown, you won't regret. Reject me. Flesh, skin and bones, don't get that. I know what I want, don't get in front of me. I know who I am, keep me happy. I know what I want, don't get in front of me today. Now pray. Lisää tuotantoja tulossa ja kalenterit näyttää tällä hetkellä Suomen päässä, että lisää tuotantoja voitaisiin tehdä. Oo yhteydessä, niin tehdään taidetta. Missä mä oon? Unessa. Uneksit Järvenpäästä. Ja minusta. Sibe, näin ystävien kesken. Alma, moi. On totta, että mä oon viime aikoina ajatellut Järvenpäätä. Tiedän. Tuus mukaan. Täällä arkesi sujuu, jolloin sinulla on myös paljon hetkiä, jolloin voit olla tekemättä yhtään mitään. Aika diippii. Sano. Työn ja itsetutkiskelun vastapainoksi saat väkeviä viboja nykykulttuurista ja villiin vereävästä taiteesta. Kello on 6.30 ja sinä heräät nyt.
Kiitos.